Hei, olen Phil. Ymmärtämisen parantamiseksi opettaja toistaa sanat englanniksi kahdesti. Jos haluat, voit toistaa sanat ääneen opettajan kanssa. Aloitetaan. Riikinkukko. Peacock. Peacock. Papukaija. Parrot. Parrot. Kanarialintu. Canary. Canary. Kyyhkynen. Pigeon. Pigeon. Varis. Crow. Crow. Kuhankeittäjä. Oriole. Oriole. Kultainen kotka. Golden eagle. Golden eagle. Pingviini. Penguin. Penguin. Sammas. Thrush. Thrush. Haukka. Lark. Lark. Kurjet. Goose. Goose. Haikara. Stork. Stork. Siskin. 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 Kultapiikki. White throat. White throat. Tissi. Tit. Tit. Kana. Hen. Hen. Kukko. Rooster. Rooster. Metso. Wood grouse. Wood grouse. Fasaani. Pheasant. Pheasant. Viiriäinen. Quail. Quail. Teuras. Grouse. Grouse. Joutsen. Swan. Swan. Hanhi. Goose. Goose. Ankka. Duck. Duck. Kotka. Eagle. Eagle. Pöllö. Owl. Owl. Harmaa haikara. Heron. Heron. Varpunen. Sparrow. Sparrow. Albatrossi. Albatross. Albatross. Martin. Swallow. Swallow. Lokki. Gull. Gull. Kottarainen. Starling. Starling. Strutsi. Ostrich. Ostrich. Korppikotka. Vulture. Vulture. Satakieli. Nightingale. Nightingale. Tikka. Woodpecker. Woodpecker. Punatulkku. Bullfinch. Bullfinch. Tilhi. Wax wing. Wax wing. Turkki. Turkey. Turkey. Kolibri. Hummingbird. Hummingbird. Harakka. Magpie. Magpie. Haukka. Falcon. Falcon. Haukka. Hawk.
Hawk. Torni. Rook. Rook. Leija. Kite. Kite. Kondori. Condor. Condor. Merlin. Gerfalcon. Gerfalcon. Kotka. Eagle. Eagle. Korppikotka. Vulture. Vulture. Flamingo. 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 Tämä on oppitunnin loppu. Jos pidit siitä, voit jakaa sen ystäviesi kanssa, tykätä siitä tai tilata kanavan. Nähdään seuraavalla videolla.